No niin, esitellään tämä meidän pellettivessa. Tän on miesamatööri tehnyt. Tässä on 8 millin poralla tehty reikiä Prismasta ostettuun kissanhiekkalaatikkoon. Sitten ostettiin Prismasta myös tämmöinen toinen niin kuin aluslaatikoksi. Nämä maksoi yhteensä vähän yli 10. Ja nyt tämä on pesty. Mökillä pesen mäntysuovalla ja täällä astianpesuaineella täällä kaupungilla. Näytän ne jalat siitä. Ai niin, jalat on vielä sitten tällaiset. Mutta tämän mökillä on semmoiset, missä on semmoiset putkenpätkät leikattu jaloiksi. Ja sitten nyt kun tätä täytetään, niin mä täytän tämän ehkä, pesen kokonaan kerran kuukaudessa. Ja alaosa mä tyhjennän sitten sen mukaan, kun se täyttyy. No niin, sitten tämä täyttäminen menee niin kuin näin, että tähän pannaan ensiksi tämmöinen kissanhiekkapussi. Tänne voi laittaa sanomalehdenkin, mutta ei se mitään säästä, kun ne roskat täytyy kuitenkin, tai purut viedä jossain muovipussissa roskikseen, niin samalla sen sitten pistää suoraan tähän. Et ympäristön kannalta niin se sanomalehti ei auta yhtään mitään, mutta tulee enemmän vaikka. Tämä pannaan tänne tälleen. Näin. Ja sitten tämä laitetaan siihen, tämä yläosa siihen päälle. Noin. Ja sitten lapataan pellettiä. Nämä on ostettu hankkia ja nämä on vapon pellettejä. Tässä taitaa olla jotain ruokaa pääasiassa. Niin näitä laitetaan niin kuin semmoinen pari senttiä. Kuvausmielessä nopeasti. Ja tää tosiaan on kerran kuukaudessa, vaihdan kaikki pelletit ja mä lisään nyt kauha kerrallaan sitä mukaan, kun ne murustuu tonne alas. Se on nyt siinä.